Morjesta taas. Jatketaan tän Dead Spacein parissa. Ja mä tässä just huomasin, kun kattelin tätä inventoria viime jaksossa sitä. Ihmettelin niitä kiitemeitä, niin tossa pitää painaa niinku Y:tä, että se näkee noin kiitemit. Mutta me käytettiin se yksi itemi ja sitten nyt nähtävästi tuossa selässä helttien oikealla puolella näkyy kans noin. Saatiin se kyky, että pystytään hidastamaan noita vihollisia ja asioita, muun muassa sitä ovea. Niin meillä on tommosia chargeja sitten, että 3 kertaa pystyy käyttämään. Message retrieved. Benson to engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling? Temple here, sending a stasis module now. What happened? Repair systems online. No idea. There's a lot of shit's been breaking down. I keep hearing things. Down in the gears where no one can see. No? I know. Autoloader malfunction. Ois kiva nähdä, että paljon mulla on niinku tälleen kun tähtää, että näkisi, että paljon on yhteensä panoksia. Se näyttää, että vaan on paljon niinku lippaassa. Mä luulin aiemmin, kun mä pelasin tätä, että mulla loppu kokonaan. Mutta se olikin vaan, että loppu niinku tosta lippaasta. Sitten mulla ei kyllä mitään hajua, mitä noi krediitit on. Mikä se tää nyt? Oh fuck! Oh! Hei! Mä olin mietintähetki menossa. Tule häiritse. Siitä vähän. Tää kannattaa käyttää näitä lähitaistelujuttuja kanssa. Meleillä vaan huiskimaan. Foot stomp. Sähän toi, että voi saada lisää tavaroita tai jotain. Eli ehkä tässä nyt pitää hidastaa tätä tai jotain. Pitääkö me sitten tehdä jotain? Ai niin, toiselta puolelta samalla lailla. Äkkiä. Mitä tällainen ongelma ratkaisemaan? Oh fuck! Ja niin, pitääkö me painaa jotain? Painaa jotain. Oh! Ja nyt käytetään sitä tollalla ja hidastettiin noita. Hidasta! Ei voi mulla on niitä jäljellä enää. Oh. Tiukkaa menoa. Mikäs tosta nyt tuli? Juokse nyt! Voi helkkari sit. No. Siellä oli se joku juttu, missä olisi voinut kerätä lisää niitä. Niitä, että saa niitä hidastusjuttuja lisää. Tää oli ihan... En tiedä, oliko vähän liikaa ottaa tähän. Hetkeä, mulla on nyt niinku 2 noita. Ei täällä ole helppiä kanssa. Ja siinä oli sellainen node. Repair systems online. Loading system reinitialized. Ja tiedetään ainakin, eli pitää laittaa nämä koukut kiinni. Warning. Autoloader malfunction. Nyt pitää vaan selvitä niistä vihollisista sitten. Täältä saa kaikkia panoksia ja kaikkea. Toi. Nyt äkkiä tänne toiselle puolelle. Niin, ei helvetti. Hidastas nyt.
Eiku tossa oli se statis juttu. Tossa on oli. Kävelin vaan sitä ohi. Voi saakeli. Nyt on tässä. Tossa. No niin. Mä oon tajunnut tonkin aiemmin. Kova peliä. Hidasta. No niin. Tää on kätevä. No niin. Ei! Siis paljon näitä vihollisia niinku tulee täällä. Katsotaan saako tää ladattua tuossa. Oh. Noniin. Tää ei ollut ehkä ihan paras veto. I'm heading back to tram control. Should be able to call you a ride to the bridge. Good. Just No hurry. niin, nyt kun me saatiin I keep tehtyä hearing tässä tää joku. noises right under our feet. Sitten mä olisi kiva nähdä se, että näkis, että paljon niinku näitä helttejäkin. Mä en tiedä miten näitä käytetään sitten. Pitääkö nää... Tähänkin olisi varmaan joku pikanappi. Ja nyt varmaan takaisinpäin. Mikäs juttu tänään? Tää on se joku audiolla. Benson to engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks. The whole system's gridlocked. You can't see the call. Several here sending a stasis module now. What happened to the autoloader? No idea. Niin ne voi cancel laki, jos ei halua. Ja nyt se vissiin toimii se juna, mikä oli täällä alussa. Tämä on vaarallinen ovi. Ois tajunnut jo näitä asemia, että näistä saa aina täydet noin. Tämä voi 3 kertaa hidastaa. Oh! Aus! Mitäs nää on? Tää on uusia. Vihollisia. Ainoita voi väistelläkin tuolla, että liikkuu. Maintenance complete. Calling tram. It's clear. Now arriving at flight deck tram control. Okei, nyt se juna taas tullut. Mitä se nyt tapahtuu? We're on board. Something hit the roof, but it seems operational. Quarantine lockdown was lifted, so you can get to the hangar. Comms are still down though, so be ready for anything. What's the plan? You and Johnston fix up the Kellion. We report to the bridge. Standard emergency protocol. What? Protocol? Henry, people are dying here. And I'm not losing anyone else. We stick to procedure. We'll get through this. Nyt me päästään tästä. We'll see. Cool. Eiku hetken nyt. Tää on ainakin tää. Return to Kellion.
Niin, onks tää nyt se eka paikka, missä me oltiin? Täältä mistä peliä aloitettiin. Nähtävästi joku on mennyt tänne. Toi nyt helpottaa elämää vähän toi, että voidaan hidastaa vihollisia. Tonne pitää mennä, mutta olisikohan täällä huoneessa jotain panoksia tai helppiä. Noniin. Medium health back, se on hyvä. Oh! Oh. Mä käytin vahingossa noita helttejä. Näppä on se vaan. Menee vähän paremmin. Isaac, we made it to the bridge. There's no survivors. Daniels is trying to get into the command computer. Eikä nyt on mennyt tänne takaisin, missä tää alus on. Auto. Return to Canyon. Ei kyllä tää näyttävästi ottaa tän kypärän pois välillä tässä pelissä. Musta siinä ykkösessä se ei ottanut ikinä sitä kypärää pois. Sen takia mä sanoin siinä alussa. Haley, I need you to listen. The Ishimura's overrun with... They're fucking monsters. You didn't hear anything? What? No, the comms are still out. Isaac... We need the Killian fixed now. Got a damage report? Yeah, it's there. Minä mun pitää mennä. Go! Oh! Holy shit. Tää oli kyllä nyt sellainen, mitä ei ainakaan siinä auttaa. New shit. Oho. Eli mä voin hidastaa nyt näitä. Hidasta. Aina menee 2 tolleen samaan aikaan. Tää turpaa nyt te. Ehkä huono idea tuli usein. Nonni. Isaac, what's happening down there? Johnson's gone. Killian too. The singularity core overloaded. No! Killian was our only way home. We're trapped. No! Tekstit hävis I'm hetkessä. not losing 2 good people for nothing. What about the command computer? It's a brick. All the primary systems are locked down with the captain's codes. So we find Captain Matthias, track his rig. Okay, here. Captain Benjamin Matthias. Location medical. Status deceased? Even the captain? God. Isaac, you're closer to medical. You can double back and cut through maintenance. Find the captain's body and get his rig. With his codes,
What was that? Toivottavasti ei tuu vihollisia, kun mulla on FaceTime käynnissä. Chen? Oh. Mitä siellä tapahtuu? Täällä on hienot vessat. Ei tarvi ilmeisesti vessossa käydä tässä pelissä. Mahtaa olla kätevää. Yes. Get the medical deck. Flight lounge. Mikäs meistä tää on? Ehkä mä en mene vielä ton. Tässä on kyllä onko tässä niinku noita missions? Ja tässä voi enää hisseissä katsoa näitä tavaroita. No panoksia ainakin hyvin. Ja niin tossa on noin credits. 4100. Nodes 1. Sitten tästä voi katsoa näitä kiitemeitä. Jos löydetään jotain. Mitä en tajunnut siinä. Ihan alussa vielä. Tää opin tossa myöhemmin. Eiku tossa on noin. Ei värikkäistä bokseista saa jotain. Tää on hyödyllistä aina. Ja näistä. Mikäs juttu tää on? Kursa se Sture. No niin. Ei tää mä voin nyt käyttää näitä krediittejä. Mitä tommoista helttihommiakin? Tää on kiva. Tuntuu, että niistä on puutetta. Ostetaan nyt helttiä. Aina on sitä, että voi myydä. Tässä voi varastoida kiva. Niin jo, tossa voi laittaa joku alkuperäisen asusteen päälle. Tää on ihan hieno tää nykyinenkin. Olisikohan täällä ollut joku tallennuspaikka? Joku kartta varmaan näyttää. Ja rahan kuva on toi shoppi ja täällä on tällainen workbenchikin jossain. Seivihuone on itse asiassa näkyy ollut vähän matkan